Moi, mä oon Miika ja tällä videolla mä tutustun tähän Volkkarin ID4 täyssähköiseen katumaasturiin. Mä teen tämän mun tutustumisen tälleen lapsiperheen tai monikkoperheen näkökulmasta. Netistä löytyy paljon koeajoja ihan perinteisessä mielessä, mutta mä vähän tutustun, että saako tänne mahtumaan 2 lastenistuinta, lasten rattaat ja jos saa, niin mahtuuko mitään muuta enää kyytiin sen jälkeen. Käydään tutustumaan. Tässä mulla olisi nyt 2 rattaat autoistuimilla. Nää pitäisi saada mahtumaan tonne. Katsotaan kuinka meidän käy. Peräkontin avaus. Tästä löytyy nappi. Ehkä se on vain lukitusnappi. Tosta lähtee auki. Sitten otetaan noin istuimet irti. Laitellaan rattaat kasaan ja laitetaan ne kyytiin. Ne on siellä. Ihan hyvin noin menee tonne. Jos olisi leveämmät, niin sitten alkaisi tekee jo tiukkaa. Eikä tänne ehkä mitään vaunukoppia enää saisi tämän lisäksi laitettua. Luulen minä. Sitten mä asennan tähän nämä autoistuimen telakat. Täältä löytyy Isofix-kiinnikkeet täältä reunimmaisista paikoista. Ne on tommosten läppien peitossa. Istuin paikalle ja siihen jää vielä tollanen noin 178 pitkä. Ehkä vähän taaemmas joutuisi siirtämään vielä tota auto etuistuinta, mutta tuohon jää tommonen, mitä toi nyt on, 10 senttiä, vajaa 10 senttiä tilaa tuohon istuimen ja etuistuimen, kuljettajaistuimen ja lastenistuimen väliin. Eli täältä näyttää nyt takapenkki, kun siinä on 2 lastenistuinta. Siinä ei kyllä liiemmälti tilaa ole tossa keskimatkustajalle. Tää on vähän yhdellä hengellä hankalampi homma mennä tänne. Etenkin yksikätisesti, kun pitää tätä kameraa toisessa kädessä, niin tää on vähän hankalampaa. Mutta eihän tänne takapenkille ikinä kenenkään tarvitsee ahtautua niin, että ei ole joku toinen auttamassa. Mutta joo, ei ahdasta on kyllä aikuisen istua tässä. Lastenistuimet on paikalla, että kyllä tässä nyt pakon edessä voisi vaikka kauppaan mennä, mutta en mielellään kyllä matkustaisi näin puolta tuntia pidempään. Kädet on lysyssä tässä istuinten välissä. Mutta jollekin lapselle tää voisi sopia. Jalkotilaa tässä sen sijaan, koska tää on sähköauto ja pohja on tällainen tasainen, niin jalkotilaa tässä on itse asiassa keskellä tosi runsaasti siitä huolimatta, että tässä turvaistuinten välissä on tosi ahdasta. Sitten täältä takaa löytyy vielä ilmastoinnin säädöt ja 2 type-C USB-tökkeliä, että saa takapenkkimatkustajat sitten ladattua älylaitteitaan. Mut joo, jalkatila erittäin runsaasti, takapenkin leveys ei ole kyllä riittävä 3 isommalle matkustajalle, jos isona matkustajana pidetään näitä turvaistuimia myös. Se liikkeelle lähtö tällä autolla on kyllä äärimmäisen hauskaa, kun on etenkin tälleen, kun ei ole ennen sähköautoa kokeillut. Ja riittää, kun mulla on avaimet taskussa, ovet aukeaa. Mä istun autoon, painan jarrun pohjaa ja auto on
niin sanotusti käynnissä. Sitten mulla ei tarvitse muuta kuin laittaa tästä vivusta, kääntää D päälle, laskea jarrusta irti. Auto ei vielä lähde ryömimään, kuten se lähtee esimerkiksi tuommoisella automaattivaihteisella. Mutta sitten kun mä pikkasen napautan kaasua, niin auto lähtee liikkeelle. Ja täällä pystyy itse asiassa tälleen ryömimään todella hitaasti. Mä en koske ollenkaan polkimia, tää auto hitaasti etenee, että tää on kyllä helppoa tällä autolla. Ainakin tälleen, mitä tässä nyt on 4 minuuttia tässä kaupunkiolosuhteissa ajanut, niin näppärä auto kyllä tällaisissa olosuhteissa. Tosiaan ryömiminen hitaissa nopeuksissa on helppoa. Kääntösäde on tosi pieni. Eli jos tarvitsee pyöritellä pienissä tiloissa, niin kuin usein kaupungissa tarvitsee, niin helppo kyllä pyöritellä. Tosta kun mä käännän tän B-tilaan, niin nyt mä kokeilen eka kertaa elämässä tämmöstä yksipolkimista ajotilaa. Eli nyt kun mä lasken kaasupolkimesta, niin tää regeneroi akkua enemmän. Eli tää jarruttaa tosi voimakkaasti, kun mä lasken polkimesta irti. Eli tää on nyt mulle vähän tämmönen uusi kokemus, mutta tosiaan ihan hyvin tää tuntuu toimivan. Varmaan vaatii vähän aikaa totuttelua tällainen ajaminen, mutta äkkiseltä ei tää hölmömmältä tunnu. Nyt mä kokeilin myös tätä auton omaa navigointijärjestelmää. Laitan kohteeksi Kotka, koska sinne päin tuleva motorilla on nopeasti toi 120 rajoitus. Niin pääsee vähän kokeilemaan kiihtyvyyttä 80 tonne 120. Paikaltaanhan tää lähtee nopeasti liikkeelle, eli ainakaan tälleen kaupunkiolosuhteissa sen suhteen ei mitään ongelmaa. Tää pääsee kyllä helposti liikenteen mukaan. Eli tää on nyt näistä tällä hetkellä myynnissä olevasta ID-malleista se tehokkaampi isommalla akulla ja maksivarustetasolla. Tässä on tämmönen kattoikkuna ja isot vanteet ja sellaista. Tässä on tuollainen HUD-näyttö. Siellä näkyy nopeus, kaista ja sitten myös nämä navigointiohjeet, joka on itse asiassa tosi kiva. Ja siellä itse asiassa näyttää myös näköjään nopeusrajoituksen siinä, että katsotaan. Joo, nyt mulla on vakionopeuden säädin päällä. Sitä pitäisi seurailla sitten kaistaa ja okei, polaroiduilla laseilla toi HUD menee tosi hämäräksi, että sitä ei tahdo edes nähdä, että se on itse asiassa näköjään ton HUD-näytön huono puoli. Mites nämä muut näytöt tässä? No nämä kojelaudan näytöt näkyy kyllä hyvin. Nyt tuli 60 rajoitus. Auto hidasti itsestään 60. Mun ei tarvinnut koskea polkimiin lainkaan. Aika jees. Ja nyt toi HUD näyttää mulle, että 400 metrin päästä pitäisi kääntyä vasuriin, koska pitäisi mennä kehä ykköstä tonne motorille. Täytyy sisätilojen viimeistely on mun mielestä ihan ok. Tää kiiltävä musta muovi näissä näytöissä ja näissä, niin näistä tulee jotenkin semmonen halpa kiinalainen elektroniikka ehkä mieleen. Mutta noin muuten niin volkkariin tottuneen, niin tää on mun mielestä ihan fine, että
Nää ei oo mitään kovaa muovia nää, vaan tämmöstä pehmustettua muovia tai jotain nahan näköistä nää pinnat tässä. Ja istuin on oikein miellyttävä. Tässä on vissiin joku hierontatila päällä, koska tää tuntuu hierovan mun selkää. Sen varmaan saa pois tuolta valikoista luultavasti, mutta mielenkiintoinen ominaisuus. Nyt näyttää HUDissa nuolta oikealle, eli vaihdan kaistaa. HUD-navigointi on kyllä, tosta mä tykkään. Toi on hyvä ominaisuus kyllä. Ei tarvitse nostaa katsetta tosta tiestä pois. Ruveta katselemaan tätä näyttöä. Se minkä takia mä halusin tulla tänne motarille on se, että mä haluan testata, että miten tää kiihtyy kovemmissa nopeuksissa, että paikaltahan nämä sähköautot lähtee hyvin liikkeelle, mutta se on sitten voi olla eri juttu, että miten nämä kiihtyy. No 80-100 tää ainakin ihan riittävän napakasti kiihtyy, että varmasti mun omaa kädiä paremmin, että siinä ei tuntunut olevan mitään ongelmaa. Mä en tiedä mistä tää auton navigointi hakee nämä nopeusrajoitukset. Tossa oli 100 kyltti, no nyt se vaihtoi 100 tääkin. Mun tulee pienellä viipeillä noin nopeusrajoitukset. Mä en tiedä hakeeko tää auto ne jonkun karttadatan perusteella vai onko tässä joku kamera, joka lukee noita kylttejä. No nyt tulee 120. Katsotaan osaako tää vaihtaa. Nämä on tämmöiset digitaaliset nopeusnäytöt. Osaa tää ja tää kiihdyttää heti automaattisesti 120. Täytyy nyt kuitenkin testata tää 80 kiihdyttäminen. Mutta miten tää laitetaan? Ei tää mitenkään repivä tää 80-120 joo. Kokeillaan vielä uudestaan. Mittari näyttää nyt 77 kaasupohjaa. Ja nyt ollaan 120. Kyllä tää varmaan useimpiin tilanteisiin aivan riittävää on, mutta ei tää mikään kiihdyttelyauto kyllä ainakaan näissä nopeuksissa on. Ehkä tän ei tarvitsekaan olla. 80 lähtee mun mielestä oikein mukavasti, mutta sitten se niinku rupee siitä 100 jälkeen hyytymään se kiihtyvyys. Ei niin, että se mun omallakaan Cadimaxilla mikään repivä olisi, mutta sähköautolla täytyy aina kokeilla näitä kiihtyvyyksiä ja melkein sillä 80-120 kiihtyvyydellä on esimerkiksi ohitustilanteiden kannalta niin enemmän merkitystä. Sitten voidaankin lähteä takaisin Herttoniemeen kohti, kun ollaan kokeiltu tää kiihtyvyysasia. Kokeilla tässä
Tässä jyrkäs motorirampissa on jo 120 ja mä laitoin vakionopeuden säätimen päälle, niin ei tää ainakaan tässä lähtenyt kiihdyttämään 120. Voisi olla näin jyrkässä mutkassa vähän tiukka toi 120. No nyt päästään kokeilemaan sitten liikkeelle lähtöä oikein tänne liikenteeseen. Kyllä tää varsin mukavaa on tämmöseen. Ja piti oikein tarkistaa, niin tässä on sporttimoodi päällä nyt. Et ei ollut mikään Eco tai Comfort. Tää oli nyt se maksimaalinen kiihtyvyys, mitä tällä mallilla pystytään saavuttamaan. Mielettömän mukava talo ajella, tosi helppo käännellä ja pyöritellä ja lähteä liikkeelle. Ei kyllä varmaan jää kaivelemaan, kun siirtyy takas polttomoottoriautoon. Täytyy veivata vaihdekeppiä ja vaikka mulla on automaattivaihteinen ja se on tosi lepposa ajaa, mutta täällä oli vielä selkeästi mukavampia. Nämä hudinäytöt ja adaptiiviset älykkäät vakionopeuden säätimet ja muut tällaiset, niin kyllä täällä on tosi hauska ja helppo ajella. Mut valitettavasti näin monikkoperheen ja ison lapsiperheen näkökulmasta, niin nämä tilat ei kyllä ole aivan riittävät. Että tää menee 4, maksimissaan 5 hengelle. 3 lasta tonne nyt takapenkille vielä voisi laittaa ihan hyvin, ei minkäännäköistä ongelmaa sen suhteen, mutta 2 lastenistuinta ja aikuinen, niin ei siellä enää ole kovin mukava istua. Harvassa autossa on, mutta mun puoliso istuu Cadimaxissa takapenkillä lastenistuinten välissä ja meinaa istua pitkilläkin matkoilla, että ei siellä ilmeisesti niin epämiellyttävää olekaan. Jalkotila on kyllä tässä selkeästi parempi kuin siinä Cadimaxissa tuo takapenkillä. Joo, jos tästä tulisi joku 7-paikkainen malli tai vähän isompi malli tai vähän urheilullisempi malli, niin kyllä. Ja tällaisenäkin kiinnostaa kyllä kovasti, mutta tavaratilat ja matkustamotilat ei vaan nyt tällä kertaa riitä tässä autossa monikkoperheelle. Tällainen koe jo tällä kertaa. Katsotaan mitä seuraavaksi keksii. Täytyy tehdä tuosta mun omasta Cadimaxistakin tämmönen auton tilojen esittelyvideo, että miten sinne mahtuu tavaraa. Sehän vetää aivan järkyttävän määrän tavaraa sisäänsä, että siinä ei kyllä tila lopu kesken. Mutta se on sitten toisen videon juttu se. Kiitos jos jaksoit katsoa videon loppuun ja nähdään seuraavalla kerralla. Moi!